Я такую. Kahdeksan tuhat viissataa. Tässä oli paljon. Kiitos kärsivällisyydestä. Skannaus on suoritettu. Tämä vastatavara on hylätty. Ruhat ja vanhanaikaiset materiaalit hävitetään kaasujättiläisen yhteen. Mit, mikä tämä on? Ja onko tää just oikea suunta? Ei, mä haluan takaisin. Ja mä menin niinku oikeaan suuntaan. Kiva. Vihdoinkin mä sain tuon. Entä ylös vai alas? Alas. Wow! Au! Hei! Eli toi menee niinku siksakkia. Tietenkin tuppua.
olekaan. Eiks tuli jotain? Mä tiedä. Sen mä tiedä, että mä oon kuollut. Ahaa, mikä se laittu tää on? Apua. Ei, mihin... Mones. Kolmas. Oh no, ei tää näin pitänyt mennä. Vähän tyhmä kenttä, mut. Ota kiinni siitä. Oo, mä haluan tuonne ylös. Ootas nyt. Miks? Tää menee ihan liian vaikeeks. Mun ainoa sana tässä kentässä on sattuu. No mä oon sulle ja tuon on maali. Mä sain yhden kuulan viidestä. Oi voi.
lähellä, mutta niin kaukana. Oi, oi. Yksi. Jaa. Vielä yksi kenttä tällä päivällä.